No niin, joo. Vartojärvi taas tässä tosiaan, niin joo, tuli jotain kommentteja tuosta nykyisestä reenaamisesta, niin joo, ei mulla tästä mitään sen kummempia tavoitteita ole, mitä kautta tuloksia saada aikaiseksi, että tämä on ihan tämmöistä vanhan miehen yleiskunnon ylläpitämistä vain, että mulla oli nuorena ja 20-vuotiaana reenailin, mä olin aika kovassa kunnossa, niin mä reenailin tuohon vuoteen 2002 asti, niin kävin punttisalilla jatkuvan joka päivä reenailemassa 5 kertaa viikossa ja pidin viikonloput lepoa, niin mulla oli jotain tuloksia, oli sellaisia tarkkoja tuloksia, oli niin penkki oli 190 kiloa puhdas penkki ja jalkakyykky oli 275 kiloa ja maastaveto oli 300 kiloa ja hauiskääntöä käänsi 100 kilolla ja pystypunnerus oli jotain 100 kiloa ja jotain semmoisia tuloksia, aika isoja painoja kumminkin, että ei siellä pysty kyllä ihan äkkiä semmoiseen hommaan, niin, jolla ei ole salilla käynyt, niin en mäkään semmoisia tuloksia. Se oli silloin, kun mä olin 25 ja mä olin 55-vuotias, että mä olin 20 vuotta pidin tuosta taukoa, että mä reenannut ollenkaan, että siihenkin kyllästyy sitten vähän, kun sitä jatkuvasti tekee, niin siinäkin tahtoo olla paikat olla koko ajan sitten kipeänä, kun ne paikat tulee kipeäksi sitten, kun niillä isolla painolla oikein ähkii, niin siinäkin tulee paikat sitten kipeäksi, että mä oon nyt 2-3 vuotta reenannut olla pikkupainolla pitkiä toistoja, niin paikat ei ole yhtään kipeät ja kunto nousee koko ajan, ja pysyy hyvin yllä, että eikä mäkään mitään hormonia eikä mitään semmoisia käytä, että ihan tavallisia kaupasta ostettavia näitä energiajuomia ja missä on vähän aminohappoja ja proteiinia ja ihan tavallisia ruoka-aineita, että ne on tiivistetyssä muodossa vaan näissä aminohappotuotteissa ne proteiinit, ja sitten kaupasta ostanut proteiinijauhetta ja noita sitten recovery palautusjauhetta, niin ne on ihan tavallisia, mitä mitä yleisesti saa kaupasta ostaa, niin on siellä tätä PCA-jauhettakin, Tokmannillakin näkyy olevan myynnissä sitä, ja sitten on kreatiinia ja niitä, mutta ei nekään oikein sitten, sillä lailla mä oon niitäkin käyttänyt, niin ei ne siis tämmöinen tavallisessa sunnuntai-urheilijan kunnossa sillä lailla kauheasti näy, että mä käytin puoli vuotta sitten kreatiinia ja PCA-jauhetta ja proteiinia niin yhtä aikaa kaikkia, niin, ja tätäkin otin välillä, niin sillä että pumppi tuli parempi, sillä että huomasin, että lihas niin tuli parempi pumppi siihen lihakseen, että sillä se vaikuttaa, mutta ei siinä niin toistut ja voimat sillä oikein lisääntynyt, että niihin se ei oikein mitään vaikuttanut, niin mä ajattelinkin sitten, että kun mä verikokeessa niin mulla oli verikokeet ihan normaalit, että kreatiiniarvo oli aika lailla ylärajas, niin mä ajattelinkin sitten, että sekään ei ole hyvä, jos on kauhean liikaa sitä kreatiinia, niin sekään ei ole hyvä, niin mä ajattelinkin sitten, että kun ei se vaikuttanut niihin tuloksiin, niin silloin tämmöisessä pikkujumpas, niin siinä on mitään oleellista muutosta, niin mä ajattelinkin sitten, että mä sitä kreatiinia ainakaan sitä kovin usein viitti käyttää, että noin huippu-urheilijat käyttää niitä, kun ne tarvitsee kaikki sen viimeisempikin loppusilauksen, niin siihen se auttaa, että sillä saa viimeisen ponnistuksen aikaiseksi, että kyllä ne se lisää sitä, että kuntoon sekin nostaa, mutta ei sillä tällainen sunnuntai-urheilijalle oikein ole mitään merkitystä, että vanhalle miehelle, että voi sitäkin joskus silloin tällöin ottaa, mutta mä ajattelinkin, että mä olen seuraavaan verikokeeseen asti ilmaan sitä, niin mä ajattelin, että mä käyn sitten verikokeessa, niin mä katsoin, että paljon se kreatiiniarvo on sitten, että kun elimistö käyttää sitä lihasta saa sitä kreatiinia kanssa just, niin
niin sitä on lihatavarasta, sitä reatiinia, niin se on vaan jauhemaisessa muodossa toi mikä noissa pakkauksissa oleva, ne jauheet, niin se on semmoista niin elimistö polttaa sitä reatiinia, ja jos sitä on liikaa, niin se ei pysty polttamaan sitä kaikkia, niin käsittelee, niin ne reatiiniarvot nousee sitten sen takia, niin sekä ei ole sitten hyvä taas, jos ne on liian ylhäällä, niin mäkin ajattelin, että tosiaan, että mä oon tänne vuoden ilmaa sitä ja katsoin, että paljonko se, voisin mä käydä verikokeessa nytkin, mutta ei mulla ole mitään kiirettä, mulla on ihan hyvät tulokset, ei ole purannut mihinkään, että tulokset on vaan noussut koko ajan, niin mä ajattelin, että ei sitäkään tarvitse sitten koko ajan ostaa, että mä en ole vanha mies tosiaan, että ei paikakkaan kestä kaikkia, niin no kumminkin noin 40 toistoakin tekee toistoja, niin sekin on aika paljon sillä että sekin rassaa lihasta sitten aika paljon, että mulla on lähinnä tarkoitus, että mä saisin painoa pois, että painoa tarvitsisi saada putoon, että mullakin oli lähtöpaino 146,5 kiloa ja nyt tänä aamuna paino oli 124,6, että 22 kiloa on niin kuin pois siitä. Ja siitä on vähän reilu vuosi aikaa, kun se paino oli sen verran, että ne on sitten yli vuosi aikaa sitten jo. Niin tosiaan niin se paino oli sen verran, niin sekään ei ole mikään mukavaa sitten, kun sitä painoa on oikein paljon, niin sen takia mä niin kuin vähän tässä teen pientä jumppaa ja näitä videoita teille, että joku voi katsoa sitä mallia, että mitä mä oon tehnyt, että ei nämä mitään huippu-urheilijasuorituksia ole, että sitten tarvitsee mennä salille katselemaan, että miten reenataan, jos haluaa opetella oikein reenoamista, mutta se on sitten taas oma lukunsa se, mutta mä näytän tämmöistä, mitä kotona voi tehdä, että kotonakin voi reenailla tämmöisiä ihan tavallisia jumppareinejä, että nämäkin on ihan normaalia, salillakin tehdään samoja liikkeitä, että mä oon reenannut kehorakennusta niin nuorempana niin 7 vuotta, että mä olin aika kovassa kunnossa silloin, että 5 kertaa viikossa 7 vuotta joka päivä, että ne viikonloput taukoa, niin mä olin aika kovassa kunnossa silloin. Joo, mutta ne on vähän semmoisia menneitä asioita, ettei niitäkään nyt tarvitse muistella kauheasti, mutta kyllä mä sen tiedän, että mitä joku tarkoittaa. Nämä on tietysti jonkun mielestä pieniä painoja, mutta tässä ei nyt mistään voimareenistä kyse, että tämä on ihan tavallista jumppaa vaan, että jumppailua vaan, että tämmöistä painojumppaa tehdäänkö. Joo, mä juon taas pari kuppia kahvia ja sitten mä ajattelin sen päälle tehdä pienen painojumpan tuosta ja pienen puttereen, pienen punttereenin tehdä tosiaan, niin. Joo, ei mulla tässä oikein mitään sen kummempaa asiaa ollut tosiaan, niin mäkin kerroin tämmöistä pikku tarinaa tästä, niin. No niin, moikka!